Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin Call of Duty Ghostsin kampanjin pariin. Tämä on osa 4 ja tällä kertaa me jatketaan tätä, mihin me viimeksi jäätiin, mutta me olemme tässä menussa vielä, koska me en halunnut aloittaa sitä, koska siinä tulee kuitenkin niitä cutscene, ties mitä kaikki. Mutta sitä ennen me haluan pahoitella, että me olemme tehneet video pitkään aikaa. Mulla on ollut aika paljon kiireitä kaikenlaisten erinäisten toimien kanssa, mutta me on yrittänyt tehdä videoita mahdollisimman paljon, mutta emme oikeastaan löytänyt aikaa siihen. Mutta ei se mitään, ei surjeta nyt sitä, koska nyt mulla on aikaa tehdä videota ja nyt jatketaan peliä. I'd seen soldiers recover their fallen before. But not like these men. It was a reverence to how the ghosts treated Ajax. The exact opposite of how he must have died. If this man Rourke had killed him, he'd taken his time. Was actually hunting the ghosts. But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into the chaos. Somewhere, in the middle of that battle, was our father. We had to find him. No niin. Ottakaa oikeastaan hetki, mulla on aika järkyttävän kovalla äänet. No niin. Homecoming. You Vikings? How can we help? Command needs more men on the front line. Ottakaas, mulla on pakko säätää näitä ääniä aina silleen hienovaraisesti, koska me haluan kuitenkin kuulla tavarat, siis asiat. Okay, me is by the command center. I'm gonna leave our dog with you. The rest of you are with me. Let's move out. Command, this is Viking. Are you still there? Hetkinen, onko tässä joku ongelma? Minusta kuuluu niinku, että toi puhe on kauhean hiljaisena. Jäis vähän brightnessiksi. Niinku ihan kuin puhe olisi ihan järkyttävän hiljaisen, mutta nyt ei puhutta kuulu niinku ollenkaan. Mitäköhän tässä on oikein? Ehkä se korjaantuu kohta. No. Mitä me niinku tehdään? Hello. Pitääks mun mennä niinku ensin? Okei, okay. Wow. Okei. Okay. MG. Tada! Tada! Ette työ nyt tänään ota kuitenkaan. Äläs nyt! Mitä sä ottaat sen kopteriskanssiin? Ei se tolleen vaan mene. Ei. Tää on yllättävän tehokas. Hetkinen, miten se tää nyt tuhoutuu? No niin, hyvä. Ne alkoivat perääntymään. Loistavaa. No. Au. Okei, no ne päätti sitten. He otetaan meidän miehet pois ja ammutaan raketteihin. Hyvä idea, hei. Okei. Okay. Ai nyt ne... Wow. Nyt ne tulee... Wow. Se meni rikki! Wow! Siihen oikeesti rikki... Toi oli aika törkeetä. Voisin sanoa suoraan, se rikko ton mun. Oi. Oi. No niin! RT. I see what you mean. No niin. Siinä on niinku jotain tehokasta. Tää on niinku tämän ihme hyökkäysyritys näiltä. Niinku nää yrittää tulla täältä. Tästä meidän rannalta. Kauhean tulivoiman kanssa. Mut ne ei niinku pääse mihinkään. On se jännä. No. On se jännä. Wow. Hei. Aha! Au. Aha. Tässä ei vieläkään kuulu noitten puhetta, jos se kuuluu jotenkin väärin. Onpa jännä.
Mikähän tää juttu nyt on oikein? Ei se mitään, ehkä se korjaantuu ensi tehtävään mennyt. Ollaan positiivisella mielellä. Se korjaantuu itsestään. Mä en jaksa alkaa korjaamaan asioita. Aaaa, tuu ette nyt tuu sieltä mihinkään. Että se olisi jotain järkeä, jos me kuulisin ton noitten puheen, mutta niinku... Niin en ihan oikeesti kuule sit. Niinku ei se varmaan kuulu siitä alennukseltakaan, tai jos kuuluu, niin hyvin outoa. Koska... Mie en kuule sit. Ei. Näettekö te oikeesti tarkkuuden määrää tässä aseessa ja mulla? Me on niin tarkka ampuma, älkää huoliko. Minä hoidan asian. Ah, tänne vissi. Wow. Mikä toi on? Onko se niinku toi ilma? Ujujuju. No. Ah, mitä helkkaria? Siinä ei ollut enää sit varotit. Noniin. Tankit, hyvästilkää itsenne. Eikä nyt työkään tuu mihinkään. Noniin. Ihan muutama hassuppe lähti siitä. We are surrounded by enemies. No siis, tän äskeisen ylilennon jälkeen, niin emme kyllä sanois, että niitä on enää niin paljon. Sanoisin, että tykkään tästä. Mihin mulla oikein piti mennä ensi? Eikö jossain ties missä? Ah, tänne mun piti mennä. Johan mä selvisin. Wow. Voisi sanoa, että aika kätevää. Ai. Mitäs mun on oikein? Todas tällä. No niin, MK14 vaikuttaa heti paremmin. Aha. Minun häiritsee, kun minä kuulen noitten puhetta oikeesti. Minun häiritsee. Miksi minun häiritsee tällainen asia? Mä en tiedä. Tankki ei tuhoutu. Vitsi. Vitsi, minä on hyvä tällä asia. Minun naurattaa itsekin, kun mun tarkkuus on täällä oikeesti varmaan alle 10%. No, not today. Ah niin. Oho. Kakkosdroni meni matalaksi, voi harma. Oh no. Nyt jos me on niinku oikeesti... No niin, nyt se räjähti, me näin sen. Me kuulin ja me näin sen, kun se räjähti. Että ei onnistu. Au. Mennäs täällä. Au! Enkä päässyt pois sieltä. Mitä te oikein yritätte? Noni. Minun häiritsee, kun mun pitää alkaa lukemaan noita tekstejä, koska me ei kuule ollenkaan, mitä ne sanoo. Au! Au! Okei, jos mä en... Au. Ouch. Nyt tää alkaa sattumaan. Mut kauhean huono tähtäjiä ainakin. No, jos ette kuitenkaan nyt. Näettekö teidän tarkkuuden oikeesti? Jotain ihmeellistä. Hui. No. Au. Kuka ampuu minun noin tehokkaasti? Oo, siellä menee Riley. Mahdollisimman tehokasta. Ois oikeastaan vaihtaa vaikka tähän. Jos tää ei tän tehtävän jälkeen korjannut tää, että mulla ei kuulu nää äänet ollenkaan, ja sit mä varmaan käynnistän uudestaan. Oo. Me emme pääse sit yli. Niin pitää, mutta miten? Ahaa. Mie en voinut tehdä tota. Wow. Wow. Okei.
Aha! Au! Toi oli nyt jo aika törkeetä. Voisinko sanoa suoraan, miten tää muuten tällään äijätään tekee? Aha! Mä en pysty näpittää kovempaa mitään helkkariin! Mä en pystynyt näpittää kovempaa tos. Oh no, totu. Aha. Aha! Yllättäen, ketkä saapuivat paikalle? Miten ne muuten ties tulla just tosta siitä katon läpi? Real admirable view. But your father's not there anymore. Dad, this whole time you were one. Ai, katoppa! Mikä juoni käänne? That's your commanding officer. You boys have no idea how hard this was for me. But once I make a choice, there's no turning back. You and your brother still have a lot to learn. But you passed all your tests. Welcome to the ghosts. Mä arvasin, se sanoo. Mä arvasin, että se sanoo noin. Vitsi, ennustaja, profeetta. It's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke? Rourke, that's the guy hunting the ghost train. Yeah, he's good. Very good. And he knows how we operate. How's that possible? He was one of us. Aha. Nyt alkaa tää juonikäänteiden paikka. It was 12 years ago when the Federation. Tiettäkö mitä, mutta se ei kuulu vieläkään hyvin sään. Minu, mikä tässä on? Ei. Wow, siis mun kuulokkeet oli huonosti, sen takia se meidän kuulu sit. Miten se on mahdollista? Washington to let the ghosts solve the problem. Okay. The U.S. sent an invasion force to destroy the Federation. Rourke led us to eliminate Almagro. But Rourke became obsessed with him. He talked of the man as if he were a bounty. And it was clear he would stop at nothing to claim that prize. Jahas. Legends never die. To us, Rourke was a legend. The man could walk through hell and not get burned. The ghosts were the best of the best. But Rourke was the reason we were feared. We are here for one man! Almagro, follow my lead! Merrick, Ajax, left flank, Elias, here with me! 4-7, ghost element is on deck. Roger that, Ethan, 4-7. Overlord, pass me through to Ironheart. I need visual on Rockets. Aha. Aha. Ai ai ai. Okei, toi on hyvä idea. No niin. Aha. Anno, no. Mä mennäänkin vaan tänne. Au. Enemy checkpoint. Hold your fire. Helix 4, we've got eyes on a heavy convoy running parallel to our position. Copy actual, I see him. Swing back around for a gun gun. Danger close. Here they come. Stay back. Firing. Wow. Se meinasi just ampuu minua. Herreestä, mitä tuhlausta. Kyllähän se tietää, että oikeassa peleissä se ampuu raketin heittimeli, ei siihen kuole. Emme meinaa pilkata mitenkään tätä peliä. Siis tää on ihan loistava, mutta nää on vaan joskus nää epätodellisemmat asiat. Siellä sit jumisiin. Okei. Okay.
mistä? Täh? Täh? What? Aa! Kato! Hyvä, että se oli tolle valastu. No etsiämme mihinkään. Pieni lahja! Oh, wow, wow, hei, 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 ihan rauhas. Ei nyt, ei, ei, ei. Nää ihmiset oikeesti yrittää niinku vastustaa. Eiks ne tiedä, et siis... Meitä ei voi pysäyttää mitenkään. Neljä ihmistä juokse täältä. Tää taas koko vihollisen tukikohdan läpi. Oi oi oi. Oh no! What? Se tuo on sen padon. Objective failed! Näin mä en paljon nopeammin sinne ois voinu ehtii. Oh no, no no no. En mä nyt paljon nopeammin sinne olisi voinut päästä. Vai onko, oh. Vai olisikohan sinne voinut päästä? What? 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 En mä pystynyt kävelemään sinne, mitä? Miten tapahtui? Oliko toi muuten mun ensimmäinen kuolema? Toi nyt oli ihan kauheeta herrasta. Mä jäin jumiin johonkin tohon niinku. Jääköhän mä tohon, tohon tolppaan jumiin. Noni. Tää ei oo nyt oikein hyvä juttu kyllä. Anna. En mä pysty tulee nopeampaa. Noni. To speak freely. What is it? I think we should call this one. I mean, that asshole just flooded the damn city and took out half his own guys. And half of ours, too. We're ghosts, Merrick. We finished the mission. Yeah, but this is different. Anything else you want to say, Sergeant? No, sir. Oh, no. It's hot out there. All right, let's go get this son of a bitch. These three tangos, 10 meters. Stay alive. On you, Elias. You can get the jump on them. Go loud! Aha! This roof isn't holding! What do you want to do about it? Keep engaging targets! Au! Nyt menkääpäs pois sieltä. Ei oo kiva kämppiä siellä ylhäältä olleen ollenkaan. Pois! Pois! Au. Oh. Oh no. Nyt ei oo hyvä juttu. Wow. Tää ei nyt oo ollenkaan hyvä. Au. Tulvan täyttämässä. Tulvan täyttämällä kadulla, siis. Ei oo kauhean hyvä olla. Tari! Ja mitenköhän tää tyyppi pääsi tänne? Oho, en noin matala. Tai no siis, juu, just näin. Oi oi. Oho. Oho. Mites siinä nyt noin sattu käymään? Nyt sitä ei oo oikeesti. Oi oi. Hold up.
Oh! Fuck! Tota, joo. Me luulin tota, joo. Okei, okay. No toi oli mun feili. Ei mitään. Me luulin, mun piti mennä siitä. Okei. Okay. Nyt me on fiksumpi tällä kertaa. Okei. Eli siis me voin pysyä pinnan alla näköjään vähän pitempään kuin me luulin. Okei, no sieltä ainakaan keinoi säästele. Miten me... Bisoni, okei. Mennään sillä. Aha, joku pistää viestiä näköjään. Tää kaupunki tuhoutuu aika nopeasti. Wow. Hei. No. Jos me nyt kuitenkin vaan mennään tänne. Kiitos. Toi ei se ollut kauhean kiva. Loistavaa. Onko täällä Inteliä? Bison holography. Rorke file, no niin. Upload. Okei. Okay. Me tollasia enempää löytynyt. Ja taas tällainen kahdesta vastaa 10 miestä ja helikopterina, ei tässä ehkä ihan 10. Mut et siis tämähän tää on. Tälleen tää toimii. Jos tää olisi sellainen niinku... Ei tää on Battlefield tää peli, ei tää ole sellainen armeijapeli. Voisi ottaa tästä vaikka toisen tämmösen. Ahaa, ai. Mihin se oikein? Ei. Mä tykkään niin paljon kommentoida sille niinku randomista pelissä. Ja kun tää on kuitenkin kampanja, me ei voi sille niinku selostaa mistään tässä samalla, kun me kuitenkin pelaan. Tää on niinku jännä. Me en oo tehnyt ennen kampanjasta niinku ennen Ghostia, niin en oo tehnyt AI kampanjasta playthroughta, niin... Tää on vähän silleen niinku uutta mullekin, mutta... Me ei tykkään ainakin tehdä playthroughta kampanjasta. Toivottavasti jokin tykkäätte näistä videoista. Mut nyt työ ette ammu enää mihinkään. Vaan me mennään etsiin se äijä. Kuka se olikaan? Joku Almanagro. Oi vitsi. Oi, ku sattuu. Missäs te oikein ootte? No siellähän se on. Paljastit oikein itses vielä. Idiotti. Ah? Mihinkö se oli menossa? Se päätti niinku vaan ottaa hatkat. Mihin lopetan? Hoplaa. Eli se Almanagro on vieläkin siellä hotellissa. No sittenhän mä käyn vähän hoitelemassa. Äläs nyt yritä. Oi. Hei, ihan rauhassa. Ideoita. Joo, no tähän just sattu tulee tällainen bussi tällaisessa käteväksi illasta. Tällaisessa yhtäkkiä keinotekoisessa joessa, koska toi pato rikottiin. Niin joo, tälleen tapahtuukin joka päivä. Et päätetäänpä mennä vaan siitä yli. Herranen aika. Ei se mitään. Loistavaa. Äläs nyt. Oi. Kiitos. Miksi sä nää et muuten ammu mitään? Se on niinku silleen, siellä voit ottaa ne kaikki. Me vaan vähän odotellaan tässä sivumalla sillä. Aha. Tai sit me on vaan tosi aggressiivin. En mie tiiä. Me tykkään olla aggressiivin tässä pelissä. Hoi. Hei, nyt pois sieltä. Oikeastaan miepä satan hörpyn vettä tää peli muu. Muuten me nimittäin katoaa varmaankin ääni aika nopeasti.
Oi. Oliko se siinä? Oi, oi, oi. Siellä on vielä joku. Näytäpä naamas vielä hetken ajan. Noin. Ja sijoit siellä. Noin. Au. Au. Noni, osuinhan me. Pakko tähetä niin tarkasti rästä. Ihan rauhassa nyt, ihan rauhassa. Niin kun nyt pyydän teitä rauhoit... Oh no. Oh no. Ne käyvät hakemassa ne Almagron äijän. Vai mikä se oli Almagro? Almagro. Almagro. Mikä se nyt olikaan? Onks täällä? Eiku se on täällä. Tararatata. Emme ammu sit. Fuk! Okei, mun olisi ehkä pitänyt ampua se. Mä luulin, että se on niinku se äijä, että se on sitten ne vaan niinku jotenkin naamioitunut siksi tota... Almagroäijäksi. Okei, ehkä me ammun sen. Oh my god, mä en saanut sit tähtäimeen. Kiitos. Au. Everyone good? We're too heavy. Elias, I need you to... Okei. Okay.